sieltä tulee! Ja mitä Eetu sano, kuinka harvinainen se on, Eetu? Sano, kuinka harvinainen se on! Sika bliet! Ten upper belt. Ten upper belt. Mitä mulla on täällä? Mitä mulla on täällä? Mitä keissejä mulla on? Mitä me avataan? Onks mun keissejä täällä? Mitä me avataan? Ei avattu Bravoa vielä, ei avattu. Meillä on vitusti vitu arvokkaat. Meillä on vaikka mitä vielä. Sukka! Holy shit! Mennäänkö me suoraan breakout, Operation Breakoutti? Mennäänkö suoraan vittu HC? Sukka bliet! Let's go! Euro. Ei haittaa. Tanssittaa silti ihan vitusti. Ja tulee rare. Kattokaa nyt. Mun loppuu kohta olut kesken, pakko siirtyä Morganiin. Onks Eetu paikalla? Onks Eetu paikalla? Fit Eetu. No niin, onhan se steady edi siellä niin. Mä tiesin, että tää ehkä herkuttaa sua vähän tullut tänne striimiin avaa mun kanssa keisseen. Mitä me avataan seuraavaksi? Saat päättää. Joo, avaa ihmeessä breakoutin kautta pois. Sieltä tulee kyllä aika nihkeä toi mora, mutta se voi olla ihan arvokaskin. Ihana toi asiantuntija nihkeä mora. Mä kuulin just, että Andy on laittanut 70 000 euroa näihin keisseihin. Siis sehän on aivan posketon summa. Tämä on hyvin mahdollista, että joo. Se Steam laskee ne vähän silleen hassusti ne rahat. Niin, se kai laskee siihen samaan, että jos mä nyt myyn se Steamissa joku skinin satasella, ja sit mä käytän sen 100 euroa avaimiin, niin se laskee sen, että mä oon käyttänyt 100 euroa. Eli periaatteessa Anssi ei ole laittanut 70 000 euroa sinne Steamin sisään. Aivan, aivan. No mikä se sun luku on, mitä sä oot niinku oikeesti tuutannut sinne Steamiin? Haluatko kertoa sen? En mä halua kertoa sitä. Mä voin tehdä sitä joskus olla. Okei. Mut pelaatko sä edes Counter-Strikea, Eetu? Miks sä avaat, jos et sä edes pelaa? No hei, kyllä mä pelaan. Mähän en striimeissä juuri muuta tee, kun pelaa CS. Aivan, aivan. Toisin kuin sinä. Sä niin, vaan no, tänne tiedän, avaat tuo. Jep. Just semmonen sika, joka tulee. Sika. Nimenomaan, just näin. Ostan itseni skeneen. Näinhän se menee, mutta sen takia mä oon saanut sut tänne näin. Etuhan ei saa puhumaan kuin rahalla. Sehän on tässä vaiheessa fakta. Joku sanoi, että tuu Eetun podcastiin. Mä sanoin, että me ollaan molemmat pyydetty toisiamme toistemme podcastiin. Kumpikaan ei suostu. No ei oo suostumista. Ei oo, se on vaan mennyt ihan päin helvet. Ei se. Silloin aikaisemmin mä halusin sut siihen paikalle, sit sä yhtäkkiä vittu muutat maailman ja lähdit vaan karkuun. Sorry. Mä olin vaan, okei, sä pelkäsit mun kysymyksiin. No, en mä sun kysymyksiin pelkää, kysyt mitä tahansa. Joo, en mä nyt kysy, mä säästän ne sinne sitten, katsotaan. Mut joo, tehdään ihmeessä jossain vaiheessa, mä voin sit tulla vuoroin vieressä. Mä säästän, mulla on oikein, mulla on mehukkaan. Mä kysyn sulta vittu kysymykset, niin. Okei, nyt mulla on jäljellä. Mitäs täällä on? Operation Hydra. Sitten mulla on Shattered Webcaseja. Prisma 2, helvetisti. Pitäisikö ottaa Prisma 2? Operation Phoenix Weapon Case. Glove Caseja. Avaan ne glavit nyt pois. Ne on ihan perseestä. Sen jälkeen sitten ehkä toi Phoenix. Sitten me säästetään ne Bravot sinne loppuun. Sä sanoit itse, että se on niinku se, onko se paras hintalaatuisuude tällä hetkellä? Kyllä joo. Siitä on hyvä mahdollisuus saada se. Se hyvä punaisen pohjan AK, ja sillä on kyllä arvoa. Eetu, sano numero. Sano case-numero ja sitten avainnumero. Neljäs case ja viimeinen avain. Alright.
Se on siinä Eetun valinta. Mä otan 10% tuotosta, jos tulee jotain. Dragon Lore. Mistä kessistä Dragon Lore tulee? Tuli niistä Souvenir Goblesta ne boksesta. Joo. Nyt ei kyllä tullut kovin hyviä availuja kyllä. Joo, hei se. Siis sulla on käynyt ihan hyvät säkä, kun sait sen morankin silloin kerran ja muuta. Et monihan käyttää tuhansia ja tuhansia, niin kun ne saa ekan moran. Okei. Ootko sä ostanut skinejä itse? Oon ostanut joskus. Vaihtanut ehkä niinku omia jotain parempaan, että antanut muutama, että saa jonkun vähän hienomman. Joo. Silleen, mutta aika vähän. Et moni skini on semmoinen, minkä haluaisi, mutta ei raski ostaa. Mieluummin availee ja käyttää 10 kertaa enemmän rahaa siihen. Niin, mä just tarvitsen, että onko näin? Siihen menee kyllä, helposti 10 kertaa. Kyllä, siihen jää koukkuun, mutta onhan noin maailman tylsin ja turhin asia, mutta silti. Se on jännä. Nyt ei tullut kuin yksi pinkki vasta tässä vaiheessa, että vähän ehkä vähän tylsää. On kyllä pikkusen tota sinistä tuolla. On. Okei, nyt on Eetu Operation Phoenix Weapon Case 7 kappaletta. Kova. Se on mulle sellainen, Phoenix ei petä joskus, siitä tuli aika usein joskus kauas. Nyt on, ei, se on voinut kyllä vuosiin, se on pettänyt, mutta joten toivotaan sulle parasta. Arat, lähtee toinen nyt. Oi, vitsi kun osu. Ai, yhden pääs pinkki, no ei voi mitään. Deetser, kiitos vaan Reesubista. 2 kuukautta, siellä on veli 3, kiitos. Mac 10 Heat. Aika siisti näköinen. Aika nätti. Toi on ihan kiva. Ei valitettavasti kyllä arvo. Miten se määräytyy se arvo? Oikeesti jos mietit. Kuka sen päättää sen arvon loppujen lopuksi? Kyllä se aika community vetosta on. Okay. Sitten miten niin noista myydään paljon ja... Se on vähän, kyllä sen jostaiskin näistä vaan näkee, että tää on tämmöstä designia, mikä selkeästi kiinnostaa. Niin. Ja sit ne pitää arvonsa aika hyvin. Ja sit tietysti se, että sinisellä pohjalla olevia tulee niinku eniten, niin niitä ihmiset myy koko ajan pois, niin ne polkee niitä hintoja. Et jos mä näen, että tuolla on Steamin marketti täynnä niitä, että mä haluan vaan eroon itse siitä, niin mä aina rupeen niinku myymään sitä halvemmalla kuin muut. Niin, se okay, puskee sitä hintaa alaspäin, jep. Muutkin haluaa eroon niistä. Ei vittu, se meni yhden päähän toi punainen. Voi saakeli. Toi olisi ollut kyllä kova. Se olisi voinut olla vielä stat track, niin se oltaisiin puhuttu jo vähän euroistakin. Okei, mitä seuraavaksi? Wildfire. Joo, avaa Wildfire. Siis, tämähän on niinku se kontentti tänään. Kyllä. Et sä upannutkin sen Cobblestonen videon silloin tubeen ja oli mun naama siinä ja kaikki. Jep, otit siitä vittu mainostulot taskuun. Mä otin kai. Tuhansia vittu euroja. Eetu, sä oot liian pitkään tehnyt YouTubea. Sä näet vaan euron ja kaiken. Niin. Onko sulla Danger Zone ja kuinka paljon menee tuossa pari? Mulla on breakouttia itseasiassa vielä. Eikö, no avaa ne breakoutit. Nyt sais kyllä tulla yksi rare, Eetu. Nyt sais kyllä tulla yksi rare. Turha unelmoida sellaista. Se on yhtä harvinaista kuin... Sieltä tulee! Ja mitä Eetu sano, kuinka harvinainen se on, Eetu! Sano, kuinka harvinainen se on! Keep that shit! Voi jumalauta, suuri voitto. Sori, mä vähän innostuin. Ei mitään. Oh my god! Oho, okei, okay, no tota... Siis en oo nähnyt tommosta vanillaa kyllä pitkään aikaan. 551 euroa. Joo, siinä on nyt tuo suuri voitto. Ois voinut mennä niin paljon huonommin. Onneksi vittu mä, clip that shit. Tää on tyhmää, mutta hauskaa. Mut sä kysyit tai sanoit, että nyt pitäis tulla rare, ja mä sanoin, että ei, älä odota. Siis toi on ihan typerää, että voiko se, että siis, ainahan sä sanot sen, mutta et sä nyt koko ajan sitä sano. Nice, kova. Se on arvokkain puukko tässä vaiheessa. Oh, siis 5 hunttia tosta on oikeesti aika hyvin. Eli vanilla, että siinä ei ole mitään skinia päällä. Mä en tollaista nähnyt kellään varmaan kädessä ikinä. Kova. Sulla on jo 3 moraa. Mitä sä meinaat noilla tehdä? Kasvata internet-kikkeliä ja sen pituutta. Niin. No joo, toi kyllä näyttää hyvältä siellä LinkedIn-profiilissa, kun laittaa.
justiin tuolla laukussa voi olla. Ja sieltä tulee! Ja mitä vittu sano, kuinka harvinainen se on! Älä vittu! Sano, kuinka harvinainen se on! Siis ilmeeni kun sanot, just puhutaan tosta ja sen jälkeen sä sanot, täällä alkaa tällä nyt Discord-puhelussa vaan rätisemään ihan vitusti, kun sä huudat siihen mikkiin. Mulla on kyllä noisegateit ja mulla on kaikki mikserit ja silti. Joo, vitunmoinen suhina ja paake. Mä mietin, tarviiks se nyt nitroja siellä, mutta kyllä sieltä on jotain hyvää. Joo, se adrenaliini shotti sydämeen, ei kuule.